how's it going, bros? My name is PewDiePie! YouTuben tilatuin henkilö Felix Schellberg eli PewDiePie on lähiaikoina käyttänyt suosiotaan YouTuben uusien ja jokseenkin diskriminoivien toimintatapojen kritisoimiseen. PewDiePien tilaajakunnan ylittäessä tällä hetkellä jo yli 50 miljoonan rajan on hänen sanomisillaan siis jokseenkin suuri arvo. Hell yeah, motherfucker! Kun PewDiePielta lähiaikoina ilmestyi video, jossa hän lupasi poistaa tilinsä 50 miljoonan katsojan rajapyykin rikkoutuessa, uutisoitiin asiasta Suomessakin muun muassa Ilta-Sanomissa ja Yle X:n uutisissa. Vaikka kyseessä oli vitsi, on silti osuvaa, että YouTuben vaikutusvaltaisin henkilö sanoo yhtiölle suorat sanat. It's about fixing this problem with YouTube. Now, you probably heard already that YouTubers are complaining because their views are dropping significantly. I want to be clear that technically overall views are not being affected. It's just on the newer uploads since about a month ago. I feel a huge responsibility to make this video because not everyone has a voice on YouTube. YouTuben mukaan uudesta koodauksesta johtuvat muutokset ovat aiheuttaneet jonkin verran näreyttä videontekijöiden keskuudessa. Moni YouTube-tähti on kokenut radikaalia pudotusta sekä tilaaja- että katsojamäärissään, eikä nettisivu ole vielä suostunut selittelemään asiaa sen kummemmin. Mikä asiasta tekee vielä mielenkiintoisemman on se, että katsojamäärät putoavat ainoastaan videontekijöiltä, jotka eivät tuota yhtä jatkuvalla syötöllä materiaalia kuin esimerkiksi YouTuben kanssa yhteistyötä tekevät suuremmat yritykset. Toisin sanoen kanavat, jotka tuottavat YouTubelle rahaa videoillaan, jätetään rauhaan. Monesti myös tällaisen kanavan videot päätyvät useammin YouTuben itse suosittelemiin videoihin, eli suoraan YouTuben etusivulla näytettävään suositukset-osioon. Käytännössä tämä siis tarkoittaa, että suosio YouTubessa on tällä hetkellä ostettavissa.